Tervetuloa ottelu SSV Vestend Indias lehdistötilaisuuteen. Pojat oli tänään vahvempia, lukemi 2-6. Jos otetaan ensin pelaajien kommentit, jos sieltä Vestendin puolelta aloitetaan. No ei mitään, hieno voitto, hieno taistelu oli. Aika, ei oikein vielä pysty hirveästi analysoimaan tätä. Hyvin taisteltiin. Mites Mikke, minkälaiset fiilikset jäi ottelusta? No joo, kyllä jäi vähän huonot fiilikset sen suhteen, että kaveri vähän niin kuin pääsi yllättämään, että taitotasolla, että ei päästy ihan siihen omaan tasoon, mitä olisi pitänyt, ja toka erä oli meiltä ihan erittäin huono, että se ei saatu oikein kaveri keksi juonen meidän tekemiseen, ja meillä jäi vähän sitten oma tekeminen huonoksi. Sitten ruvettiin puskemaan pallon kanssa ja aika paljon tuli pallon menetyksiä ja tehtiin tämmöinen oikein perinteinen hurlumhei-peli ja juostiin ylös alas ja se ei yleensä oikein hyvä tuota, tai en tiedä kenelle tuottaa, mutta ainakin yleisö varmaan tykkää, kun äijät juoksee joka suuntaan, ei ole mitään järkeä. Ja kolmannen erä sitten yritettiin kovasti taistella, saada kirittyä kiinni, mutta kaveri onnistui heti aina kuittaamaan, niin aina aika nopeasti tyrehty sitten meidän yritykset ja paikkoja olisi ollut niin kuin jokaisessa erässä, mutta jos me noin paljon tuhritaan, niin kyllä ihan ansaitusti kaveri oli hyvä ja parempi ja tällä kertaa 2 pistettä. Tässä pitää vaan ottaa kiukkuun ja keskittyä seuraavaan peliin. Sitten Indiasin valmentaja Laurikainen, niin olet varmaan tyytyväinen päivätulokseen. No totta kai, 6-2 voitto, niin tulokseen tyytyväinen. Ja 2 erää, niin kuin Mikkakin tuossa sanoi, niin vähän löydettiin juonet siihen, että oli korkea karvo saatais purettua. Piti vielä olla hyvät siihen ensimmäisen kierrään, mutta siinä oli pikkasen ehkä vastustajan kunnioittamista taas silleen, että ei uskallettu oikeasti pelata siinä. Ja päästiin taas omista pois siinä ekassa erässä. Siinä ei ollut kyllä meillä mitään palaa. 0-1 tulos, niin oli lähekkään yhdessä kulottovoitto siihen. Sitten 2 erää ihan mallikasta tekemistä ja siihen tyytyväinen. Kiitos. Ja sitten valmentaja Ahonen. Mites? No joo, aika pitkä sama linja, että ihan hyvä toiminta tuo eka erä oli. Ja sitten sit vähän niin kuin meidän tuo peli katosi sitä toka erään lähtien. Että kyllä se tuon verran, kun tehdään noita pallollisia virheitä, niin pystytään palloa pitämään. Ja ne vähän purkista karvoista, kun se nyt niin näki, että siitä lähtee vaan kaaripallo sinne toiselle puolelle ja sillä se purki sinne ja sitten me ei päästy siihen juoneen kiinni. Ja ainakin omasta mielestäni maalivahti vastustajana oli erittäin hyvä sieltä, kun meillä niitä paikkoja oli laittaa sitä palloa, mutta ne oli sitten suoraan siinä eteen. Että mutta parannettavaa taas meillä erittäin paljon, että meillä on tuollainen 60 pelaaminen, niin se nyt ei riitä, kun pelaa 20 minuuttia. Taas kun sunnuntana tulee taas vastustaja tänne näin pelaamaan, niin kyllä meidän mitään niin kuin huolellisesti olla jo keskittyä ja mennä koko ajan. Niin kuin, että se tilanne mikä tahansa, niin se pallo on niin saada pidetty omilla ja joku päämääräkin siinä. Me oltiin, niin kuin sanoinkin tosi eräältä, kun oltiin tuon murhaiset tuolla, mentiin ympäri mettään ja vastiin sen mettiin perässä, että sitä niin kuin, katosi niin kuin totaalisesti tuo meidän peli. Kiitos. Onko kysymys? Laurikaiselle, että kuinka iso voitto tämä on teille? Kuitenkin vastassa SV, joka on hallinnut kärkiloita pitkät ajat. No, antaisi tietysti uskoa varmaan enemmän kuin jonkun ei niin hyvin menestyneen joukkueen voitto. Mutta ei. 2 pistettä ja ei sen enempää. Sitten aamulle, että mitä te kokoatte itsenne sunnuntain peliin? No kyllä tässä niin kuin meillä oli normaali loppuverottamisia ja tuossa on oikein, että huomaa pitää tehdä palauttavat ja taas tulla sitten sunnuntaina uudelle kipua tänne pelaamaan, että ei tässä niin kuin kyllä nyt pelaajatkin varmaan mököttää sen yhden ilman tuossa noin tänne illalla, mutta kyllä se pitää alkaa jo niin kuin ajatus saada sinne seuraavaan peliin kohtaan niin nopeasti, että kyllä se uskon, että enemmän kiukkuna ovat sitten sunnuntaina. Selvä. Kiitoksia.